Henkirikollisuuden kaikkien aikojen huippu Suomessa saavutettiin 1800-luvun loppupuoliskolla Pohjanmaalla. Tämä terroriaalto lainehti niin kutsuttujen puukkojunkkarien mukana pitäjästä toiseen. Tilastollisestikin tämä väkivalta-aalto on ainutlaatuinen koko maailmassa. Joissakin pitäjissä tapettujen henkien määrä 100 000 asukasta kohti oli jopa 5-60, kun se normaalisti muualla on vain 2-3. No häjyily oli suurimittaista laittomuutta ja rikollisuutta Etelä-Pohjanmaalla 1800-luvulla. Hei poija, paree laulu! Ala härmästä! Tuossa sullekin vähän kättä syömään! Joko meitä verrenpiä? Mitä tulee näihin tappeluihin, niin rehtius oli niissä huomattava harvinaista. Sääntönä oli se, että joukko kävi yksityisen tai joka tapauksessa huomattavasti pienemmän joukon kimppuun. Ja ne saa hypätä pöydälle, joko meitä verrenpiä. Hei! Mitäs te ootte, jotka kuljette roikastain pitkin raittia ja tulette meidän pihalle? Meidän tuli tuolla tiellä vähän nälkä. Ja kyllä kai Harri Nerkki antaa meille yhden lampaha, jotta saamme kotomatkalla jostakin mökissä laittaa itselemme vähän iltaasta. Jasso, te ootte niitä lampahan varkahia. Emme mä mitään varkahia oo, vaikka lampahia joskus otamme. Lampahia naurihia saa ottaa niin paljon kuin kerralla syö. Iso Antti ja Rannan Järvinen jutteli kahden kesken. Tapas sinä kauhavan ruma vallesmanni, niin minä naisen komian lesken. Ylipäätään nämä laulut, niin tämä laulu kuin kaikki muutkin laulut, ne vastaavat äärimmäisen heikosti todellista kuvaa. Niissä oloissa, missä siellä elettiin, ei ylipäätään voinut tulla kysymykseen negatiivinen laulu varsinkaan näistä jengin johtajista, kuuluisimmista puukkojunkkareista. Joka sitä yritti, niin näiden puukkomiesten ystävät toimittivat hänestä hyvin äkkiä tiedon näille häjöille ja se kostettiin. Jos yksi laulu syntyy, niin ei varmaan toisi. Myytti Isotalosta ja Rannanjärvestä elää yhä edelleen tänä päivänä. Häjyihin ja heidän historiaansa suhtaudutaan vielä varsin ristiriitaisesti. Aika on vääristänyt todellisuuden ja mielikuvituksen rajoja. Mutta kuitenkin niitä pidetään totena. Tuskin mitkään Suomen historian tapahtumat elävät yhä yhtä voimakkaasti myytteinä kansankeskuudessa kuin tarinat puukkojunkkareista. Anssi Jukka se heilutteli tuota Norjaa ruumistansa. Kehu pojan kauhavalta sankari olevansa. Mutta häjy-ideologia eli vielä pitkän aikaa senkin jälkeen, kun paikkakunnat alkoivat rauhoittua. Eikä sen vaikutus ole vielä kokonaan laimennut. Ne saa hypätä pöydälle, jokon meitäkin verrenpiä.